Oikein mukavaa lauantai-iltapäivää kaikille armaille ja rakkaille kanavani katselijoille tasapuolisesti. Joo, tässä olisi kuulkaas nyt vähän tarkoituksena sellainen homma, että sanotaan 40-60 sentin betseillä, 80 sentin, niin kerätä bonaareita. Ja Play and Go'n pelejä, koska niistä mä tiedän, että ne bonaarit ihan 100% varmasti säilyy. Kyllähän ne nyt muissakin tietenkin säilyy, mutta kun ei ole ihan varmaa, että missä pelissä mitenkin säilyy, niin näin. Ja tässäpähän tulee sitten uusia pleikkarin pelejäkin pelailtua, mitä en ole koskaan pelannut. Elikkä, no aloitetaan tuolla tutulla. Honey Rush 100-sella. Tää on semmonen tuttu game, niin aloitetaanpa tällä. Ja sitten muiden pelien kimppuun. Parikymmentä spinniä per peli. Olisiko se tämä video otsikko sitten bonushuomio? Olen megalomaaninen ja aivan älytön bonushuttu. Metsästellä bonareita. Harmi, kun noi lähtee pois. Voi voi. Mut tässä pelissä on kyllä potentiaaleja jonkun verran. Honey Rush 100 peli. Olikohan se 50 000 kertaa panos? Niin se taittaa olla. 25 000 euroa. Miettikin, joo, 50 000. Tällä panoksella 25 tonnia paras voitto tästä. Juu. Sehän vaan maistuis. On nää kyllä ihan järkyttäviä nää. Mitä näistä pystyis ihan tämmöisillä minipanoksillakin voittamaan. On. Voi tot. Tehänpä sille nyt jatkossa, että pistetään pikaspinnellä, antaa mennä, niin ei. Lähestä niin mahdottoman pitkään aikaa tässä. Kyllä sieltä ne bonerit tullu, jos tullu on tullu. Siitä muutama tarkistuskiekka. Noin. Ja sitten. Love is in the fire. Fire. Käydäänpäs tämmöstä kokeilemassa. Toivottavasti että jostain joku bonaari tulisi. Kerää kaikki 15 rompaktikin. Okei. Okay. No ei. Nyt on. Okei, okay, kyllä. Rakkauskarttoja. Jo vain. Ei kun menoks. Rakkautta metsästämä. Näyttää semmoselle pelille, että en tiedä onko
mahdotonta potentiaalia. Mutta monestihan se on just... Ui, kun Wildeja rupesi tulemaan. Monestihan se on just sillä lailla, että näyttää niinku, että on vähän tämmönen pilipalipeli, mutta sit yhtäkkiä bujaa. Sieltä kärvähtääkin ihan järkyttävät pommit. I'm gonna check the map of the fair. Niin, tässäkin on mahdollisuus 100x:ään asti. No tähän asti sitä peleistä, mitä nyt ei hirveästi vielä ole takana, mutta parhaiten tää on maksanut. Ampus tuonne 100x:ään nyt kerralla. Tänne. Sinne vaan päättyy asti. Mitäs se tiisas tuolla? Love is in the fire. Menis tänne. 100x ja bujaa, Wildeja täytte. Noni, sieltäkö tulee? Päästäänkö laittamaan bonarit alteen? Ai, ton alas tulee. Ei tullu. Dang. Joo, on mielenkiintoinen peli. Todella. Tänne kun se rytkäyttäis X100 ja sitten mitä X100 Wildeja niinku ihan tolle. Voisin se vähän kärähellä. Pikkusen. Eikä perkule ala ruveta boonereita tulemaan. No, ei sitten tästäkään pelistä. Lähdetäänpä seuraavaa pettymystä kohden. No, vielä yksi. Megadon Feeding French. Mikäs se tämmönen on sitten? Sitten. Hei. 20,000 kertaisena. Enemmän suupaloja ja paremmin. Kyllä. No, mennään 70 sentillä ja siitä paikkuen onks. 14,000 euroa. Kyllä. Otamma vastaan. Herrottomasti. Mutta se vaatii ensin sen bonaarin, vai mikäs tämä nyt on? Välipalan aika. Se välipala ei taida tuottaa mitään ihan hirveätä pommia kuitenkaan. Huikkaatapa nyt skattereita siihen 3. Voi niitä tulla varmaan enemmänkin, en tiedä. On tässäkin jo semmonen peli, kyllä en ole koskaan ennen pelannut. Ja kumminkin meikäläinenkin aika paljon näitä on pyöritellyt, niin kuvastaa, että näitä pelejä on ja tulee koko ajan uusia. No, tietenkin mun pelit on keskittynyt tiettyihin
peleihin aika paljon. Eilen taas hyvä osoitus siitä. Kyllä ne jotkut pelit aina kärvähtelee. Mutta nyt ihan tarkoituksella vähän tämmösiä muitakin pelejä. Ja mitä bonuksia pitää soita tulemaan, kun tää on bonushuntti. Titti. Geiltsin. Super mahtava. Bonushuntti. Joka taittaa olla tuhoon tuomittu. Ei niitä perkule ala ruveta tulemaan. No, ei kun metsästelemään lissee sitten. Ternion. Siinäpä on sellainen taas peli, että ei ole kaaleilla tästä kokemusta. $0.80 ja noin ja noin. Odottakaapa pienen pieni hetki. Minä käyn hakemassa kurkun kostuketta. Tässä kun höpisee, niin alkaa suunapsemaan. Mut ei lonkeroa vielä tähän aikaan. Ei ronkeloa kuulkaas vielä tähän aikaan vaan. Vaan. Pepsi Max Lime. Maximum taste, no sugar. Kuunnelkaa. Näitä sulosointuja. Kyllä se maistuu. Maistuu. Mut kyllä nyt perkule. Mikäs tämä on? Oli semmosta kyllä nyt perkule, ei bonareita tule. No big win ainakin, mut ei mennyt päätyy asti. Ois tänne viimeiselle riidillekin saanut näitä kauniita naisia tulla. Mutta big win on aina big win. Oui. 51 jörmelöä. Ja niin se on saldo taas kulkaas yli 200. Näitä kun olisi tullut nyt tänne vielä viimeiselle reidille, niin olisi voinut olla vielä vähän parempi. Eiköhän se varmaan olisi ollutkin. Joko nyt? Ei kun yli meni. Ui. Rähmä. No. Nyt sinne. Pikkusen rölläs. Siihen ukkoja täys, ukkoja täys ja ukkoja täys. Mutta ei tällä kertaa. Ternion on pelin nimi, josta emme saa näitä bonaaria. Oi pitja, kyllä tiukassa mä en nyt olla. Hugokin on täällä. Hugo, muistatteko, eikö se semmonen ohjelma ollut joskus aikana? Juonti vielä muistaakseni, oliko Taru valkea pääkään, tai valkea mikä pää se nyt on, jos nyt en ihan väärin muista. Eikö se ollut semmoinen kuin Hugo? Sentti, näin niin annetaan, että pikaspinni on ollut päällä. Näin.
Pystyykö se kilauttamaan? Hetkinen, odottakaa, minä hain kännyksen. Eikö tässä bonus tullut, vai mikä tää nyt on? Eihän tää nyt vielä bonaria. Ei. Hetkinen. Freespin tulossa, joko tää on? Oota, no niin. Mitä? Joo. Onko tää jo? Freespin. Eli siis nyt tässä ilmeisesti on jo niinku freespinit, onko nämä? Yritä tuplata. What? No. Valitse esine, jotta Hugo pääsee se. Onnitas. Juu. Kuules tota, kumpiko tästä kannattaa näistä säkeistä on boksautta? Oikein puoli. Okei. No niin. Joo, kiitos. Hei, moi moi. Mitä tapahtuu? 5 toimintoa, 30 wildia. Hei, nyt pois. Eikös tää oo? Nyt meillä sitten ilmeisestikin on yksi bonus. Hugo Legacy. Ja. Slashimi. Eikä tää joku... katsoin joku pizzeria juttu, mutta ehkä tota taustaa niin tarkemmin kattelen, niin ehkäpä ei kuitenkaan ole. Mutta käydäänpäs... Käydäänpäs kuulkaas. Eikö tää on susi paikka, kun tää on? No, joku ruokapaikka kumminkin. Mä katson eka, että pizzeria, mutta ei ehkä. Olisiko se 80 senttiä? Pistetään nopi kaspiin, niin ei tuu niin. Niin pitkä tästä bifeosta kuitenkaan sitten. No. Mitä säästää yhtä susin palasta? Ai, sillä oli kalaa. Okei, okei. Luikautappas free spinnit meille siihen nyt. No et tainnut luikautta. Huh? Bonuksia jahtailemaan. Fox Mayhem on seuraava game. Nää on tälle ihan tavallaan niin kuin omaksi ja totta kai teidänkin iloksenne, niin ihan mukava tälle. Siinä on muuten...
pullakka kaveri. Niin tehdään näitä tämmösiä bonushunttijuttuja myöskin. Mutta sehän nyt on aina vähän riippuu, että millä tuulella pelit on, että tulloko sieltä sitten niitä boonereita. Toivotaan. No yksi on. Ja katsellaan nyt tässä jonkun aikaa vielä, että saadaanko enemmän. Jos ei, niin käydään huuko aukaisemassa ja ei huukoa niinku kirurgisesti aukaista, mutta bonus käydään aukaisemassa. Jos tässä nyt alkaa näyttämään sille, että ei tule enempää. 4000 X muuten taitaa olla tästä maksimivoitto tuossa äsken vilahti. Ja tää video tuota sitten... Onks tää nyt se bonaari? Tässä ei muuta bonusta oo. No, tämä jätetään talteen. Ilmeisestikin. Odottakaapa, minä kirjoitan, mulla on täällä muistio. Tottamaan mikä tämä tekstitiedosto. Mikäs peli se muuten oli? Fox? Hetkinen, Fox Mayhem, mikä se oli, vai mikä se oli? Joo, Fox Mayhem. Fox Mayhem. Niin tätä videoa mä en sitten sen kummemmin leikkaile, vaan tää tulee ihan tälleen niinku tässä nyt sitten näkyy. Jos jaksatte katsoa, niin hieno homma, ja jos ette, niin eihän sitä pakko ole katsoa. Gerard's Gambit. Kokeillaanpas tommosta. Mitä tuumaa hän? Matkusta salaperäisiin paikkoihin ja löydä arvokkaita esineitä tässä opettavaisessa kolikkopelissä. Ei jäähän nyt tuommoista kattelemaan. Mitä? No, mene pois siitä. Eurolla pikaspinnit ja noin ja noin ja noin. Gerard's Gambit. Oho, sieltä kympit. Taas kympit. Kerää 3 voittoa. No nyt on 3 voittoa. Haluatko matkata seuraavaan sijaintiin? Mitä ihmettä? Voi jumalista. Jaha. Korvaa kaikki symbolit paitsi bonuksia. Okei. No niin. Siis onko tää joku tämmönen grindaus homma, että tässä niinku nämä kaikki pitää. Vai mikä tässä niinku homman nimi. No nyt on kyllä semmonen peli, että eiköhän me tämä uskota. Ei jumalista, mitä ihme. Mm.
double it up. Mitä? Jaa. Ei. Eiköhän tämä nyt uskota. Mitä? Siis vähän tässä on onko tässä bonusta ollenkaan? Give me tails. Pystyykö tässä mistä ottamaan voitot poikki? Vai onko tää pakko tuplata nyt? Jako sahti. Aivan takuulla. No ei. Jaa, on kyllä. Interesting game. Jäiköhän tässä nyt joku juttu kesken niinku. Voi vittu. Nice fun. Siis tässä on varmaan, tiedättekö, että nää pitää kaikki kerätä. Ja sitten saa jonkun bonuksen. Kyllä, minä uskon tämän peli. Tuota. Trollhunters 2. Tätä mä olen pelannut kyllä aikaisemminkin. Mut ei tässä niinku saldo kuitenkaan oo ihan laskenut kuin lehmän häntä. Mennään tulla eurolla. Jörbelöllä. Ai ai ai. Mut pitäisköhän tehdä kuulkaa semmonen peliliike, että aukastan nyt noin kaksi bonaaria ja pistetään hommat kiinni, koska tästä videostahan muuten tulee monta tuntia pitkä, jos tää jatkuu näin. Enkä jaksa uskoa, että kukaan sitten kehtaa kuitenkaan katsoa monen tunnin videoita. Niin, niin. Ehkäpä parempi uskoa tää leikki nyt. Ei niitä vaan niitä bonaareita nyt taida tulla. Pitäisikö sen verran vielä, että garkkaan käydä? Ellei tästä tule. Ei tullu. Niin, tää pitäis tää bonus teksti täältä saada niinku näkyviin. Niin silloin. Silloin tulis boner. Käydähän karkkaa vielä ottamassa testit. Eurolla pikaspinnit. Noin, noin. Ja otetaanpa tuplapinkit. Double Binks, Big Dumps. Joo, eiköhän me lähdetä kuulkaa sinne mahdottomat bonaarit aukaisemaan, mitä saatiin. Eli kokonaiset kaksi kappaletta. Oi, oi, nyt luhari. Luhari, luhari, luhari. Hyvä. Ja toinen luhari heti sinne. Hyvä. Ole edes semmonen decent. Et ollut edes decent. Kyllä me tämä saadaan. Nyt tänne tiputa. Tänne. No! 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 Laitapa pikaspinnit pois. Hyvin jauhaa, mutta pakko wildviilto. Pakko wildviilto. Muutenhan tää on, ei mene minnekään. Annapa nyt wildi. Anna wildi. Siellä olisi nimittäin muutos. Tää voisi olla kova. Anna wildi. Hyvä. Kiitoksia. Elikkä nyt on sitten semmonen tilanne, että lähdemme bonus opening -osioon. Tervetuloa kaikille.
tiedossa on aivan järkyttävän räjähtävää ja pamahtelevaa ja sinkoilevaa ja välähdyksiä täynnä olevia ja olevaa megalomaanista ilotulitusta. Nyt tulee fyrkkaa. Hugo Legacy-peli, missäpä olet? Lähdetään aukaisemaan täältä. Bonuspeli. Karka jäi muuten aika semmoisen kutkuttavaan juttuun. Siellä on muutos. Euron betsillä. Tuleeko 1500 euroa? Tuplapinkit. No niin, joo. Aloita valitsemalla pyöräytä. Eli tästä näin. Lähdetään sitten Hugon bonusta katselemaan. Niin, pikaspinni pois nyt kyllä saa. Mistä? Joo. Hugo tuottaa 5-8 valtia lisää. Okei. Tää ehkä ihan samanlaista potentiaalia tässä tuskin on kuin esimerkiksi vaikkapa Dead or Wild 2. Tuskin 111 000 X saa, mutta jotakin varmaan kuitenkin. Avaimia, vaikka mitään on. Pääkallinen avaimia. 33 euroa tullut. Sataa X, jos tulisin, olisin kyllä tyytyväinen tästä pelistä. Tuskin tässä hirveästi on niinku semmoista ihan niinku älyttömiä mahdottomiin voimintoihin mahdollisuuksia. Sataa X voisi olla ihan ok. Ruutu on täynnä vaikka ja mitä, mutta ei oikein konnekta. Ei oikein nyt konneksioonia tule. Nyt täytyy sanoa, että mulla ei ole mitään hajua, mitä tässä niinku pitäisi tulla ja mitä niinku odotettavissa on toisin kuin karkassa, pöntössä. Siellä tietää kyllä, miten homma toimii. Tässä en tiedä kyllä todella. Melkein 100x. Sinun pitäisi saada nämä. Ai niin, siis hetkinen. No kattokaa. 100x. Aika hyvä tästä pelistä. Siis nämäkö... Sekö syöttää näitä niinku... Näitä systeemeitä, timantteja? Joo. Mä ees kattonutkaan tonne. Mä katsoin, että tää on tänne. No onhan tää hyvää tästä pelistä. Juu, juu. Kyllä, kyllä. I'll take it. Any day. Tämä on sinun. On hyvä tästä Hugo-pelistä kyllä tämä bonari. Kyllä, jep. Big win. Huge win. Hurluttaa. Hugo hurluttaa. Ai, siellä on vielä karka. Viimeisenä muutos. Päästäisikö iloiseen? Tuplapinkit. Menee heittämällä yli kiinni.
on hyvä bonaari tästä pelistä. Yli 100 heittämällä. Mikäs se oli sitten? Minä aukaisin tämän hienon systeemin. Fox Mayhem on seuraava. Fox Mayhem. Fox Mayhem on siellä. Noin. Ja. Tähän ei tainnut jäädä niitä niin sanottuja freespinejä, vaan mikäs tähän nyt jäi? Tässä pitää niinku kerätä jotain. Jotain systeemejä. Kerääjä voita enemmän palkintoja. Alitse valitsemalla pyörät. Aloita. Annappa nyt. Joo. Niin, nämä menee aina niinku takaisin tänne kolmeen, nämä nösönaamat, kun tähän yksikin tulee. Mut jos ei tule, niin se vähenee. Joo. Kyllä. Mikä on isoin summa, mitä tästä nyt voi tipahtaa? Älä hyydy vielä. Vielä tulee. Hyvä. Nyt näitä nelosia. Näitä nyt vähän enemmän. Siihenkö hyyty? Tää ei ollut ihan mikään älyttömän kova, mutta 17,60 € kuitenkin. Joo. Ja sitten, nyt on jännät tilanteet, kuulkaas. Nyt on. Jännäkin jännemmät tilanteet. Nimittäin. Pönttö. Täytyy aueta ja aukaista. Uskaltaa aukaista. Kyllä. Siellä on nyt jännät tilanteet. Mitenkä meidän käy? Pikaspinnit pois. Muutos. Pinkkejä. Nyt pinkkejä muuta. Näistä pinkkejä. Oi perhonen. Ei ollutkaan jännät tilanteet. Oi perhonen. No, 300. Kumminkin 300 päästiin. On tää nyt tyhjää paremmin. Joo. Kylläpä oli kutkuttavat tilanteet. Hei, tämmönen bonushuntti ja bonusavailu. Toivottavasti jaksatte katsoa. Todennäköisesti melko pitkä tästä videosta tulee. Mutta näin ikkäästi. Minä toivotan kaikille pelionnea, suuria voittoja, hyviä kotiutuksia ja mukavaa viikonlopun jatkoa. Ja pitäisköhän sitä nyt yrittää ensi viikolla jonkunlaista ruokavideoa vääntää. Niin. Näin ikkäästi. Otetaanko hairollina nämä 300? Otetaan. Hairollina. Kolmosen peitsillä. Ei kun let's go. 300. Noni, ja tähän. Voi. Siihen kun olisi tullut. Ja siellä olisi ollut luhaari. Kolmosen peitsillä nyt tuplapinkit. 4,500 €. Niin. Mukavaa viikonlopun jatkoa todellakin kaikille ja hienoja voittoja, upeita kotiutuksia, mahtavia bonaareita. Ja. Tällä lailla. Minä pääsin 300. Ja
näin ikkäästi. Niin, niin. Tähänpä on hyvä päättää tämä video. Näin. Kyllä. Nähdään seuraavalla videolla. Burr, jentes.